Tervetuloa paneelikeskusteluun. Tänään puhumme AI-talotekniikan toimitusketjussa, mikä jää ihmisen rooliksi. Miten ihmisen rooli muuttuu tekoälykehityksen lisääntymisen myötä talotekniikan toimitusketjussa. Meillä on tänään aiheena AI Champion-projekti ja miten ihmisen rooli muuttuu tekoälykehityksen lisääntymisen myötä talotekniikan toimitusketjussa. Minä olen Pia Sormunen, toimin apulaisprofessorina Tampereen yliopistossa talotekniikassa ja olen myös tämän Business Finland AI Champion-projektin vetäjä ja koordinaattori. Kanssani täällä tänään on keskustelemassa konsortion yritysten ja tutkimusorganisaatioiden edustajia. Haluan esitellä heidät tässä aluksi. Eli Jussi Rasku, Tampereen yliopiston GPT Lab-tutkimusryhmän apulaisjohtaja ja tutkijatohtori. GPT Labin tekoälytutkijoiden tehtävänä on kehittää tekoälyagentteja prosessien ja toimintamallien avuksi. Jussi johtaa AI Champion-projektissa työpakettia numero 5. Oskari Groth, FIRA-rakennuksen tutkimuksen ja kehityksen projektipäällikkö. FIRA on keskikokoinen rakennusliike, joka pyrkii kehittämään rakennusalalle ensimmäisiä versioita tiedolla virtaatutusta tuotantosysteemistä. Oskari johtaa AI Champion-projektissa työpakettia numero 6. Rasmus Paatsalo, liiketoiminnan kehitysjohtaja Kralund Oy:ssä. Rasmus johtaa uusien datavetoisten ja tekoälyn hyödyntämien palvelujen kehitystä Kralundilla. AI Champion-projektissa Rasmus johtaa työpakettia numero 7. Petteri Sippola, ohjelmistoarkkitehti Koja, missä hän on siirtynyt tuotekehityksen testaus- ja tutkimustyöstä ohjelmistopuolelle, erityisesti laitevalintaohjelmien ja niiden rajapintojen kehitykseen. Hanna Heinonen, Koneen Digital Content Lead. Hanna työskentelee digitaalisen sisällön, tiedonhallinnan ja tekoälyn parissa sekä tutkii ihmisen ja teknologian yhteistyötä muuttuvassa työelämässä. Hän kuuluu AI Champion-hankkeen Koneen tiimiin. Tervetuloa kaikille. Kiitos. Kiitos. Aloitetaan käymään lyhyesti läpi, mitä se AI Champion-projekti itse asiassa on. Kyseessähän on Business Finlandin rahoittama Co-Innovation-projekti, jonka työ pääsi täydellä teholla vauhtiin alkuvuodesta. Projektin tavoitteena on tehdä iso digiloikka talotekniikan ja rakennusalalla, eli kehittää 100 tekoälyagenttia toimitusketjun hallintaan ja tiedon virtauttamisen haasteisiin. Konsortiossa uskotaan vahvasti, että talotekniikalla alana on iso mahdollisuus kehittyä ja uudistua yhdeksi johtavaksi tekoälyn hyödyntäjistä. Samalla myös yrityksellä on mahdollisuus kasvaa ja laajentua myös kansainvälisille markkinoille. No niin, sitten siirrytään päivän aiheisiin ja pohdimme ihmisen roolia tässä isossa tekoälyn murroksessa. Ensimmäinen kysymys teille, panelistit. Miten näette, että ihmisen rooli muuttuu talotekniikan toimitusketjun eri osissa? Ole hyvä, Oskari. Joo, me ollaan tämän AI Champion-hankkeen yhteydessä tehty huomattava määrä meidän prosesseista tällaista nykytilakartoitusta ja se on ollut aivan uskomatonta, miten paljon meidän talotekniikan asiantuntijat käsittelee informaatiota, tekee manuaalista työtä. Ja sitten kun me ollaan mallinnettu niitä ihan niin kuin uimaradoilla ja katsottu, että okei, että mitäs tämä työ sisältää, niin me ollaan ymmärretty se, että se on ihan hirveä määrä informaatiota, mitä he käsittelee. Ja nyt kun me halutaan automatisoida näitä prosesseja, niin se ihminen käytännössä siirtyy pikkuhiljaa ehkä tällaiseen niin kuin tarkastamiseen. Eli siellä kone tekee taustalla jotain, kerää informaatiota, käsittelee ja sitten rikastaa sitä. Ja ehkä alkuvaiheessa mä ajattelen niin, että ihminen on tällaisessa niin kuin human in the loop-moodissa. Eli ihminen tarkastaa sitä informaatiota. Onhan se nyt varmasti oikein, mitä se kone on tehnyt. Rakennushankkeissa nykyään, kun talotekniikan rooli näyttelee muutenkin isompaa roolia, niin tällaisen perustoimistotilan, missä me nytkin ollaan, niin talotekniikan osuus saattaa olla 40% kustannuksista, kokonaiskustannuksissa siinä hankkeessa. Ja alkuvaiheessa totta kai, kun me kehitetään näitä ensimmäisiä versioita, niin ne totta kai pitää ihmisen tarkistaa. Mutta sitten pidemmällä aikavälillä mä koen, että se muuttuu tällaiseksi human on the loop
tyyppiseksi rooliksi. Eli ihminen on sitten vaan käytännössä mukana siinä ja katsoo, että hommat menee niin kuin pitää. Kiitoksia. No, otetaan Rasmus ensin ja sitten Jussi. Joo, tosi hyvin mun mielestä oli Oskari tiivistänyt sitä ajatusta. Ehkä iChampionin niin kuin tehtävän annossakin puhutaan agenttisesta tekoälystä ja näkisin, että se on niin kuin varmasti seuraava vaihe, mikä tulee sitä muuttaa, just tämmöinen human in the loop tekeminen, mutta että itse siinä toimitusketjussa niin toki tosi erilaisia vaiheita, että suunnittelussa voi ajatella, että niin kuin se agenttinen tekoäly voi tarjota vaihtoehtoja ja se voi ehkä piirtää osittain todennäköisesti tulevina vuosina niin enemmän ja enemmän myös tehdä suunnittelutyötä ja muuta. Mutta sitten siellä on ihminen, joka tekee kuitenkin sitten suunnitteluratkaisuiden välillä kompromisseja ja tekee niitä valintoja. Sitten hankinnassa se voi olla niin, että tekoäly tekee esimerkiksi vertailua, hakee tietoa, tarjoaa vaihtoehtoja, mutta sitten ihminen on niin kuin tukena siinä tekemässä valintoja ja ottaa ikään kuin vastuuta. Että mun mielestä mielenkiintoista nähdä, että miten se human in the loop tai human along the loop, vai miten sä nyt sanoit sen, niin miten vastuunkanto ja muu siinä sitten pyörähtää osaksi sitä toimitusketjua. Mutta sitten puhutaan rakentamisesta, niin siinä ollaan aika kaukana vielä nykytekoälytyökalulla siitä, että mitä tekoäly tekee siinä toimitusketjussa. Että voidaan ajatella niin, että tietotyöläisen näkökulmasta niin tekoäly ja agenttinen tekoäly on kuin robotti. Se voi tehdä suuren osan tai merkittävän osan sun työstä, mutta sitten kun mennään fyysiseen logistiikkaan ja toimitukseen, niin se on vain osa sitä prosessia, mikä synnyttää sen lopputuotteen. Ja siellä on haalaaminen ja kuljettaminen ja logistiikka ja asentaminen ja kaikki muu, mikä sitten ehkä nojaa myöhempiin tekoälyn ilmentymiin. Puhutaan tällaisista niin kuin robotiikan ja tekoälyn yhdistymisestä. Mutta että sanotaan näin, että aika pitkä toimitusketju on, missä on eri vaiheissa tapahtuu erilaisia muutoksia ja ihmisellä on eri rooli, mutta varmasti tulee olemaan merkittävä koko toimitusketjulle. Joo, kyllä. Jussi. Joo, ehkä sinänsä hauskaa, että kun itse katsoo insinöörin näkövinkkelistä, ja meillähän GPT Labhan on niin kuin ohjelmistotuotannon ja ohjelmistotekniikan laboratorio, niin sitten mun ajatukset kuitenkin, kun kysytään, että miten ihmisen rooli talotekniikan toimitusketjuissa muuttuu, niin mä näkisin, että sielläkin tavallaan niin pehmeämmät asiat lähtee korostumaan. Ihmiselle jää edelleen niin kuin päättää se, että mikä tässä nyt onkaan tärkeää ja onhan kaikki sidosryhmät kuultu ja onko kaikki kumppanit niin kuin samalla sivulla. Ja mä näkisin, että aivan samoin kuin mun ohje meidän opiskelijoille on, että kannattaa panostaa niihin ihmistaitoihin, niin samalla tavalla mä näkisin, että entistä enemmän meidän työssä tekoälyn vapauttamalla ajalla ja lisäkyvykkyyksillä, niin entistä enemmän se korostuu, että sä oot hyvä työssä silloin, kun sä pärjäät muiden ihmisten kanssa. Tämä insinöörin suusta. Hyvä näkökulma. Petteri. Joo, hyvin samaa mieltä edellisten kanssa. Sanoisin, että ensimmäisenä ihmisen tekemistä poistuu se ehkä tylsä toisteinen työmekaaninen suorittaminen, mitä välttämättä kukaan ihminen ei halua tehdä, vaan on niitä niin kuin epäkiitollisia töitä. Ja AI sitten hyvin pystyy niitä hommia ihmisen puolesta hoitamaan, mutta on pitkä matka siihen, että ihminen olisi vaan se suorittava työmuurahainen siellä, jota sitten tekoäly ohjailee tekemään erilaisia toimenpiteitä. Ja se ihan ensimmäinen lähtökohta rakentamisessa toki ihmistä varten niitä rakennuksia suunnitellaan ja rakennetaan ja se on se, mistä lähdetään. Kyllä. Mä lisäisin vielä tuohon, että ihmisen rooli ehkä nimenomaan on just se, että jos mä mietin esimerkiksi konetta osana koko ekosysteemiä, mä oon pieni palanen vaan siitä koko rakentamisesta tai pieni palanen siitä rakennuksesta, että siinä on monta toimijaa, että parhaimmillaan tekoäly pystyy silloin myöskin ehkä tasoittamaan niitä eroja prosesseissa ja antamaan niin kuin yleiskuvan ehkä siitä, että missä se koko homma menee, että kaikilla sitten pystytään optimoimaan myös firman sisällä sitä, että siitä ei ole hirveästi hyötyä, että me raahataan meidän johteet tontille siinä vaiheessa, kun siellä on joku viivästys ollut, että nämä kaikki pystytään automatisoimaan ihan eri tavalla siinä vaiheessa, kun tekoäly seuraa näitä. Me ei tarvita yhtä ihmistä, joka monitoroi ja raportoi jollekin toiselle siinä, että nimenomaan päästään eroon siitä. Voidaan käyttää ihmisaivoja ehkä järkevämpään kuin siihen perinteiseen seuraamiseen ja raportoimiseen, mitä on jouduttu tekemään. Joo. Niin, voisiko se olla mukavaa, että päästäisiin rakennusalalla riitelemisestä eroon, kun kaikki voisi aina käydä läpi datapohjaisesti, ettei tulisi enää konflikteja. Tässä on mielenkiintoinen näkökulma siihen myös, mitä Hanna nostit, että me voidaan parantaa niin kuin prosessien integrointia. Nythän me ollaan hankkeessa paljon puhuttu datan integroinnista, mutta tämä oli erittäin mielenkiintoinen uusi näkökulma.
Mutta tässä on ehkä tällainen myös aasinsilta seuraavaan kysymykseen, että monissa keskusteluissa varoitetaan, ettei tekoälyn kehityksessä pidä mennä kustannussäästöt edellä, vaan nimenomaan työntekijän ja ihmisen hyvinvointi ensisijaisena kehityskohteena. Miten näette asian ja voiko työntekijän hyvinvointi parantua alalla tekoälyn avulla? Rasmus. Mä näkisin, että tuossa on suuri uhka ja samaan aikaan mahdollisuus. Jos me ajatellaan tekoälyä ainoastaan kustannussäästöjen näkökulmasta, niin sitten me todennäköisesti tehdään hallaa sille hyvinvoinnille ja ihmisen osalle siinä, mutta samaan aikaan me tehdään hallaa myös sille tuottavuudelle ja potentiaalille, mikä sieltä löytyy. Eli jos me sen sijaan, että me alennetaan kustannuksia, niin me pyritään poistamaan turhaa työtä näillä agenttisilla tekoälyillä, niin sitten me tehdään sekä tuottavuutta että parempaa hyvinvointia. Mutta toki sekin on joka tapauksessa, niin kun väittäisin, että ainakin sille tietotyöpuoliskolle talotekniikan toimitusketjusta, niin se kognitiivinen kuorma on vaarana, että se karkaa lapasesta. Eli se, että jos sun työ ei ole enää mitään manuaalista, vaan se on ainoastaan niin kuin ongelmanratkaisua ja fasilitointia, niin se voi olla aika raskasta. Kyllä. Ja, Joo. Kumpikaan otetaan Hanna ensin nyt tällä kertaa. Toi on itse asiassa tosi mielenkiintoinen, kun ajattelee myöskin, että mitä niinku tavallaan mietitään, että seuraava teollinen vallankumous on kuitenkin sitten 5.0 perustuu siihen, että mitä ihminen haluaa, mitä ihminen on keskiössä ja millä tavalla ihminen elää yhdessä koneiden kanssa. Että siirrytään tavallaan siitä datasta ja siitä niin kuin eteenpäin, niin totta kai toive oli se, että nämä implementoitaisiin niin, että ihmiselle jäisi ne mielekkäät työt ja AI tekisi sitten, mutta tähän riippuu tosi paljon myöskin siitä, että millä tavalla tätä koko alaa säädellään ja mitä sieltä tulee, että mitä tavallaan tekoälyllä halutaan myös tehdä. Ja tämä ei ole ehkä niin kuin yksittäisen ihmisen päätös eikä yksittäisen valtion päätös, vaan isompi päätös sitten. Mutta totta kai ihmisellähän pitäisi jäädä se mielekäs työ, koska eihän ihmisellä oikeastaan ole roolia maailmassa, jos me ei tehdä jotain mielekästä. Että ihminen perinteisesti kyllä niin kuin sisimmässään haluaa tehdä jotain mielekästä. Ja mielekkyys syntyy vaan siitä ihmisten välillä ja mitä me koetaan tärkeäksi. Se on oikeastaan niin kuin määritelmäkin jopa sille mielekkyydelle. Silleen hyvin sanottu. Niin, ja ehkä vähän vierasta sitä ajatus, kun joskus sanottiin, että kun katsoo jotain 80-luvun leffoja, missä ollaan sitten 2000-luvulla istutaan yksin ja kaikki toimitukset tulee, että sä tavallaan olet kiinni koneissa ja sulla ei ole minkäänlaista ihmisen välistä vuorovaikutusta. Että kyllä niin kuin korona-aikanakin huomattiin, että ihmiset saako kaivata aika paljon sitä tämmöistä oikeasti tällaista vuorovaikutusta. Sitten pääsin palaveriin ihan toimistolle sen jälkeen, että kyllä lähtökohtaisesti ihminen kuitenkin haluaa olla ihmisen kanssa. Inhimillistä. Oskari. Joo, just hyviä pointteja. Mun mielestä on todella mielenkiintoinen tuo kognitiivinen näkökulma ihmisen osalta just nimenomaan, että tällaisessa jatkuvan talouskasvun mallissa toimiville ihmisille niin tuottavuuden pitää jatkuvasti parantua ja se tarkoittaa, että enemmän pitää tehdä ja resurssit voi olla, että ne on samat. Ja tässäkin kun katsoo AI Champion, niin me luodaan sellaisia suunnitelmia, missä tulee 10, 100, 1000-kertainen määrä eri datapisteitä, mitä meidän pitää tarkistaa. Ihminen ei enää kykene tekemään sitä sillä peruskapasiteetilla. Vaikka tuottavuus kasvaa, ihmisen aivon kapasiteetti pysyy samana. Ja toivottavasti me mennään pidemmällä aikavälillä siihen, että kone tekee nimenomaan niitä yksinkertaisia toistavia tehtäviä, välittää tietoa agentilta toiselle ja ihminen vapautuu sitten tällaiseen just nimenomaan luovaan ihmiselle kanssakäyntiin. Ja sitten taas ehkä niin kuin laajemmalta näkökulmalta, jos ajatellaan niin kuin kansallista tai organisaation tai kansainvälistä hyvinvointia, niin jos me saadaan pidetty tekoäly ja nämä tekoälyratkaisut vielä sellaisena niin kuin kaikille saavutettavissa olevana, niin ehkä se parantaa niin kuin globaalisti hyvinvointia. Näin uskoisin ja toivon. Joo, Petteri, ole hyvä. Joo, tässähän on se niin kuin riski nähtävissä, että niin ihmiset jakautuu periaatteessa 2 kastiin, eli on niitä, jotka ei osaa hyödyntää tekoälyä, ottaa sitä käyttöön omassa työssään ja sitten ehkä jää sivuun. Sitten on niitä, jotka sitä hyödyntää ja sitten on se pieni joukko niitä ihmisiä, toimitusjohtajat on palannut koodaamaan, koska se on taas AI-avusteisesti mahdollista, jotka sitten ylikuormittaa itsensä sillä ihan omasta kokemuksesta. Tiedän, että ennen kesälomia homma meni siihen, että koko ajan oli joku prompti päällä kauppaan mennessä veilani kännykästä jaettuna koneeseen ja siellä repussa sitten kone teki töitä, että siihenkin voidaan mennä. Ja se on aika yleistä, paljon uutisoidaan sellaisista, että
on AI-farmit niin kuin jatkuvasti päälle ja sitten ihminen niitä yrittää hallinnoida. Eli molemmilla puolilla on omat riskinsä. Mutta sitten toivon, että niin kuin jatkossakin on ihmisille asiantuntijatyölle paikkansa, että on ihmisiä, jotka niin kuin tietää kaiken omasta alastaan ja on kiinnostunut siitä ja tekee sitä intohimolla, että se työ niin kuin ei jää pois. Joo, Jussi, Ehkä tuohon vaan niin kuin voi vielä jatkaa, että kun tekoäly on luonteeltaan vähän sellainen niin kuin osaamisen moninkertaistaja. Ja mun mielestä jostain jäi päähän, että mitä enemmän osaat, sitä enemmän hyödyt myös tekoälystä. Et se niin kuin pätee todellakin. Ja tavallaan myös syy siihen, minkä takia AI Champion konsortiokin on niin laaja, että me on nähty tarpeelliseksi, että eri alojen asiantuntijat tai eri erityisosaamisalueiden asiantuntijat tuodaan yhteen ja pohtimaan sitä, että miten ne tekoälyagentit voi sitä tuottavuutta parantaa, mutta myös tuottaa niin kuin uutta bisnestä. Mutta sen vuoksi, että se on tällainen niin kuin osaamisen kerroin tai tuplaaja tai triplaaja, moninkertaistaja, niin se osaaville ihmisille mä oon huomannut, että se aiheuttaa just ton, mihinkä viittasit, että jotenkin havahtuu siihen, että hei, nythän mä voin tehdä niin kuin enemmän. Että kaikki niin kuin raja-aidot on kaatunut, että nyt se on vaan kiinni siitä, kuinka nopeasti mä pystyn laittamaan niitä agentteja ja tekemään erilaisia tehtäviä. Ja se on todella kuormittavaa, siis niin kuin aivot savuaa ja siihen, mä en tiedä, kuka siihen löytää sitten sen sopivan, ehkä me opetellaan siihen vielä, että mikä se on sitten se ihmisen kokoinen rooli tämän tyyppisessä työskentelyssä, jossa koko ajan kaikki on mahdollista. Rasmus, ole hyvä. No onneksi meillä on tuossa kuitenkin rajoittavana tekijänä se ihmisen niin kuin kognitiivinen kapasiteetti, että kyllä me se raja löydetään jossain vaiheessa ennemmin tai myöhemmin. Mun mielestä toi ei niin kuin ole pelkästään edes ehkä yksilötasolla semmoinen ongelma, missä kokee, että voi tehdä enemmän ja tekee enemmän, vaan kyllä se näkyy myös organisaatiotasolla. Eli aika paljon, kun katsotaan vaikka mitä AI Championissakin tehdään, niin siellä on niin kuin sivujuonne, joka on se, että automatisoidaan olemassa olevia prosesseja, ikään kuin vähennetään, kehitetään, mutta siellä on aika iso niin kuin into ja halu myös kehittää semmoisia prosesseja, mitä aikaisemmin ei ole kyetty tekemään. Eli tehdään esimerkiksi tilannekuvaa pienemmistä hankkeista tai luodaan niin kuin uusia digitaalisia materiaalihallinta niin kuin, ja materiaalitiedon hallinta niin kuin pipelineja ja sitten niistä as-builtiin ja ylläpitoon ja luoda digitaalisia kaksosia ja muita. Nehän on ollut semmoisia ikään kuin prosesseja, joihin niin kuin meidän toimiala ei ole kyennyt ihan vaan sen takia, että ei ole ollut ihmisiä eikä aivoja eikä rahaa tehdä niitä asioita, niin tavallaan se paisuminen on niin kuin nähtävissä myös organisaatiotasolla, puhumattakaan yhteiskuntatasosta. Niin, tämä on hyvin tärkeä niin kuin tekijä, että kyllähän me halutaan myös uudistaa rakennusalaa, että ei välttämättä meidän prosessit ole eteenpäin mennessä enää samoja, mitä ne on nyt tällä hetkellä. Tietysti välivaihe varmaan on se, että nykyprosessia digitalisoidaan tai käytetään tekoälyä dataa virtautusta hyödyksi, mutta se tulee muuttamaan ja syntyy varmaan myös uusia ammattikuntia, myös datapohjaista liiketoimintaa, joka jotain kuolee ammatteja ja jotain syntyy tilalle. Mä kysyn yhden sellaisen kysymyksen vielä, että mitä te olette mieltä, että onko insinöörillä edelleen tarpeeksi haastetta työssään sitten, kun se laskenta ja looginen päättelykyky siirtyy tekoälyagenteille? Kyllä mä sanoisin, että se jää, ja niin kuin Jussi sanoi hyvin, niin ennemmin tekoäly mahdollistaa sen osaamisen vivuttamisen, ei sen ulkoistamista. Ja toivon, että se myös jää niin, että me myös ymmärretään, mitä ne agentit tekee ja mitä ne systeemit tekee siellä. Ettei me vaan ulkoista tästä kaikkea ja sitten botit spämmää toisiansa ja tekee sopimusneuvottelut keskenään siellä ja kaikki onkin allekirjoitettu aikataulussa, mutta kukaan ei tiedä, mitä siellä on tehty. Mutta myös toisinpäin, että kun on meilläkin tutkimusryhmässä tietysti tyvestä puuhun kiivetään ja moni niin kuin nuorempi tutkija tai tutkimusapulainen sitten ensimmäistä kertaa kuitenkin niin kuin rakentaa esimerkiksi isompia tekoälyohjelmistoja. Niin siinä huomaa sen, että mikä on tavallaan sen insinöörin asiantuntemuksen arvo. Nämä tekoälyagenttiratkaisut, ne vaatii edelleen vielä aika vahvaa ja selkeää niin kuin ohjausta, että sieltä saa hyviä tuloksia. Insinöörillä on toisin sanoen vielä todella iso arvo
on se sitten ohjelmistoinsinöörillä tai sitten rakennustekniikan tai talotekniikan insinöörillä, koska he tietää, mitä sieltä pitäisi siltä agentilta tulla ja osaa nimenomaan valvoa sitä laatua, mitä ne tuotokset sitten toivottavasti lopulta on niin kuin riittävän käyttökelpoisia. Mä nostaisin tähän vielä sellaisen toisen näkökulman, että sitten kun puhutaan taas niin kuin koneesta esimerkiksi globaalina toimijana, niin meillä on myöskin se semmoinen kulttuurinen taso tässä, kun me lähdetään puhumaan, jota on tosi vaikea AI. Totta kai AI pystyy sanomaan, että se pystyy esimerkiksi tietysti muuttamaan markkinointitekstin alueelta toisella aika helpostikin, mutta sitten kun ruvetaan puhumaan tietyistä kulttuurisista nyansseista, esimerkiksi miten niitä neuvotteluita käydään Suomessa tai miten niitä käydään Intiassa, niin ei se olekaan ehkä ihan niin helppoa automatisoida. Että siihen tarvitaan edelleen se joku, joka kertoo sille, että mistä puhutaan. Kyllä. No niin, Petteri varmaan oli ensin. Joo, ja voisi lisätä vielä sen, että toki tämä niin kuin ihmisten välinen verkostoituminen on tärkeää, että me jokainen yrityskin voisi tehdä omissa siiloissaan niitä ja yrittää kehittää niitä omia prosesseja, mutta tässä yhdessä niin kuin yritetään miettiä, että mikä on tämän kokonaisuuden kannalta sitä, mitä me oikeasti halutaan, ja sitä ei tekoäly ihan nopeasti korvaa. Rasmus. Niin, mun mielestä on hauska Jussi sanoi, että meidän pitää olla hyviä ihmistaidoissa ja niin kun, sehän on tunnetusti insinööreille haastavaa, niin mä väitän, että on haasteita edelleen, vaikka ne ei olisi insinöörihaasteita, niin olemassa. Mutta toi tavallaan, että kun ja jos me toivon mukaan saadaan tässäkin AI Champion-hankkeessa aikaiseksi sellaisia agentteja, jotka tuottaa tuottavuushyötyjä alalle, niin se myös jossain määrin niin kun pakottaa toimialaa tuottamaan yhteisiä datarajapintoja, semmoista platformisaatiota, mikä menee organisaatiorajojen ulkopuolelle, jolloin ehkä voidaan jossain määrin ajatella, että organisaatioiden väliset, niin kun, mistä aikaisemmin ollaan väännetty kapulaa, ollaanko annettu jotain määräluetteloita vaikka aliurakoitsijalle tarjousneuvotteluihin, tai ollaanko jaettu kaikkea tietoa, ollaanko luettu yhdessä sopimusta läpi kaikissa riitatilanteissa, vai ollaanko pimitetty jotain pientä bränttiä ja muuta, niin niillähän ei ole enää mitään arvoa, koska todennäköisesti tullaan etenemään kohti semmoisia enemmän allianssityyppisiä tuotantomuotoja ja tämmöistä yhteiskehittämistä. Niin tavallaan siinäkin sitten taas ihmiset joutuu tekemään töitä, että yhdessä voidaan toimia. Joo. Vielä yksi kommentti, Petteri. Joo, että kyllä se kysymys oli, että jääkö ihmiset tekemästä, niin insinööri kyllä aina löytää sen seuraava ongelma. Tässä niitä jo keksittiin. Selvä, hyvä. Mennään viimeiseen kysymykseen ja tässä kohtaa Jussi vastaa viimeisenä. Sanotaan, että tällä hetkellä tekoäly on vielä niin sanotusti heikkoa tekoälyä, joka on erikoistunut tiettyihin rajattuihin tehtäviin datan perusteella. Miten näette tekoälyn kehityksen? Mä jotenkin ajattelen tätä niin, että on, no Jussi voi varmaan nauraa tuolla pään sisällään, mutta on 3 vaihetta. Meillä on tutoriaalivaihe, joka on nyt ollut jo muutaman vuoden tai vähän enemmänkin käynnissä. Ja siinä niin kuin yritetään ymmärtää, että mikä sitä tekoälyä ja miten se toimii ja näin edelleen. Ja heitetään silleen vähän kysymyksiä, se vastaa ja nauretaan ja pidetään hauskaa. Ja sitten aletaan oikeasti ymmärtää, että hei, tällähän voi niin kuin prosessoidakin dataa aika hyvin. Ja heitetään silleen PDF:ää ja Exceliä ja sun muuta ja sanoo, että rikastapas tästä jotain. Ja no, se on edelleen sitä rakenteetonta informaatiota ja dataa, mitä se pyörittäisi tekoälyä. Se ei ole hirveän luotettavaa. Totta kai se on niin kuin, parantaa tuottavuutta jollain tapaa ja näin, mutta ei ehkä vielä sellaista, mitä uskaltaisi laittaa jonkun miljardien tällaiseen tuotantolaitokseen. Ja sitten se 3. vaihe voisi olla sitten se, että aletaan tällaista rakenteellista dataa käsittelemään, eli se inputti on tosi korkealaatuista, joka johtaa siihen, että se outputtikin on myös todella korkealaatuista. Et ehkä niin kuin tätä kautta mä ajattelen sitä asiaa. 3. halutaan mennä. Mennään järjestyksessä tuosta paitsi tosiaan viimeisenä vasta sitten Jussi. Joo, kompaan tätä, että ollaan päästy sitä niin kokeilu- ja tutustumisvaiheesta, onpas hauska testailla tämmöistä Gen AI:ta, niin nämä mallit on ehkä viimeisen vuoden aikana kehittynyt vasta oikeasti sille tasolle, että niillä pystyy jotakin järkevästi tekemään ja itsenäisesti tehtäväksi antamaan. Ehkä se, että mä sanon, että mun mielestä ei ehkä tule sellaista yhtä isoa mallia, joka hoitaa kaiken. Että se on edelleenkin tulevaisuudessa, että erilaisia use caseja, erilaisia malleja niihin. Ja oikeastaan ehkä se ajatus siitä, että miten se saadaan toimia kunnolla, on se, että millä tavalla yritykset pystyy rakentamaan sen oman tasonsa niiden yleisten kielimallien päälle. Minkään yrityksen ei varmasti kannata niin kuin ylläpitää omia kielimalleja esimerkiksi, mutta mikä se on se oma layeri tavallaan siinä päällä, mikä voidaan heittää siihen. Ja miten se taas sitten ehkä niin kuin kytkeytyy niiden partnereiden tai sen allianssin kanssa yhteen, niin on ehkä se kysymys, missä saadaan sitten irti. Mutta se vaatii
oikeasti aika paljon yhteistyötä sitten. Että sen takia tämmöiset hankkeet on tärkeitä, missä tehdään ja mietitään sitä vähän useamman, ei pelkästään oman yrityksen sisältä sitä hanketta. Rasmus. Nyt oli minä vahva tekoälykehitys yleisesti oli kysymys, eikä vaan? No aika vaikea kysymys. Voi ajatella tosi dystooppisesti, että mihin suuntaan ollaan menossa. Tai sitten voi ajatella vähemmän. Ja julkisessa keskustelussa on ollut viime aikoinakin aika vahvojakin näkemyksiä siitä, että miten vahvasti tekoäly tulee muuttaa koko ihmisen elämän ja muuttamaan sitä. Ja ehkä siinä aika vahvana on tavallaan tämmöinen, niin kuin, tai miten mä sitä itse ajatellut, että nythän meillä on heikko tekoäly mennyt tähän agenttiseen tekoälyyn, jossa se ei ole enää työkalu, vaan se on itsenäinen toimija. Ja sitten seuraava vaihe on tämä niin kuin General AI-ajatus, ja se on prinsiipeiltään aika erilainen. Ja ehkä jopa itse toivon, ettei siihen mennä, jos mennään nopeasti, niin on haastava tilanne. Mä toivoisin, että kun puhutaan älykkyydestä ja ehkä viisaudesta toisessa lauseessa, niin että ihmisellä pysyisi jonkun sortin agenttuuri myös sen agenttisen tekoälyn jälkeen. Eli että meillä olisi joku keino ehkä hallita sitä tekoälykehitystä sikäli, että me ei niin kuin jäädä niin kuin pelkääjän paikalle siinä menemisessä. No en tällä hetkellä usko, että se on ihan heti tulossa. Se, mihin mä kyllä uskon, on se, että se agenttinen tekoäly, niin sillä on aika paljon töitä vielä tulevaisuudessa. Ja meillä menee vielä aika kauan, että me perataan se agenttisen tekoälyn mahdollisuudet eri toimialoilla. Ja sitten ehkä viimeisenä pointtina vielä, että talotekniikan toimitusketju on onneksi aika vahvasti toinen jalka fyysisessä toteutuksessa, ja se ei tule muuttua ennen sitä robotiikkaa, ja se robotiikka on myös materiaalisaatavuushaaste. Että se ei ole enää chippejä ja sähköä, vaan se on muutakin. Niin näkisin, että siinä on vielä pari estettä. Et ihan siihen, että 5 vuoden päästä ei ole töitä, niin en usko, mutta 20 vuoden päästä, niin kuka tietää. Jussi. Työt muuttuu. Työn luonne muuttuu, niin kuin alussa todettiin. Se on niin kuin kiinnostavaa, kun itsellä ensimmäiset kokeilut koneoppimisen, jota silloin sanottiin tekoälyksi, niin on tuolta niin kuin vuosituhanteen jälkeen, eli tässä on nyt pian parikymmentä vuotta tullut niin kuin seurattu, että mitä tekoälyssä tapahtuu. On tavallaan sellaista niin kuin pitkittäisperspektiiviä aiheeseen. Ja tosiaan, että aika sellaisia niin kuin rajattuja ja rajallisiin käyttötarkoituksiin soveltuviahan ne kapeat tekoälyt silloin aikanaan oli. Ne piti aina kouluttaa tiettyyn käyttötapaukseen ja silloinkin tulokset ei aina ollut kovin hyviä. Nyt tämä niin kuin generatiivinen tekoäly ja mallien kasvattaminen ja sitten multimodaalisuus, eli se, että mallit ymmärtää kuvaa ja ääntä ja sen lisäksi, että ne ymmärtää sitä tekstiä, tai sitten tällaiset semanttiset mallit, jotka jollain tavalla pyrkii mallintamaan ikään kuin käsitteitä tai jopa ajattelua, niin avaa uuden tavan tehdä automaattista tietojen käsittelyä, joka on huomattavan paljon joustavampaa kuin se vanhoihin kapeisiin tekoälyihin perustuva malli. Mä vähän jotenkin, kun tekoälyhistoria on vähän sellaista maalitolppien siirtelyä, että aina kun me tutkijat tai insinöörit oppii tekemään jonkun uuden asian tekoälyllä, niin sitten joku sanoo, että ei toi ole sitä oikeaa tekoälyä, että sehän on vaan kone, joka toistaa käskyjä, tai sehän on vaan kone, joka ennustaa seuraavaa todennäköisintä sanaa. Mutta mä väittäisin, että jos ChatGPT:n erityisesti nyt näiden viimeisimpiin mallien, jotka tosiaan niin kuin Oskari sanoi, tekee entistä vähemmän virheitä, jotka entistä korkealaatuisemmin pystyy muuttamaan tietoa ja käsittelemään sitä. Jos tollaisen ChatGPT:n läväyttäisi Jussille siellä vuonna 2001 tai 2002, kun mä olen ekan kerran kapeata tekoälytyössäni joutunut johonkin soveltaa, niin mä sanoisin, että se Jussi olisi ollut sitä mieltä, että meillä on jo se AGI, se yleiskäyttöinen tekoäly, joka pystyy sopeutumaan lähes minkä tahansa tehtävään. Koska rehellisyyden nimissä AGI-käsitteenä ei tarkoita sitä, että se pystyy ihan kaikkeen samaan kuin ihminen. Se on vain, että se on yleiskäyttöistä tekoälyä. Ja meillä on uusi yleiskäyttöinen työkalu, mitä me nyt AI Championissakin kokeillaan, sovitellaan, mitataan, mihin kaikkeen se sopii. Mutta sanonpa myös samalla, että se ei ole myöskään, vaikka se on äärimmäisen kyvykäs ja kyvykkäämpi kuin aikaisemmat kapeat tekoälyt, niin ei sekään ole mitään keijupölyä. Että monesti sitten
on sellainen harhakuvitelma, että no se tekee autonomisesti vaikka mitä, vaan edelleen tarvitaan sitten tutkijoita, insinöörejä, asiantuntijoita, jotka kuvaa ne prosessit, pilkkoo ne vähän pienempiin osiin ja usein ne pienemmät osat onnistuu siltä tekoälyltä jo aika hyvin. Ja sitten niitä vaan laitetaan, että tämä tekoäly hoitaa tämän pienen osan prosessista, toinen tekoäly toisen pienen osan prosessissa, kolmas kolmannen. Niillä on sopivat työkalut käytettävissä ja näin automatisointi etenee. Mutta ei vaan prosessien automatisointi ja tehokkuus, vaan että tämä mun mielestä avaa ihan uusia myöskin tapoja tehdä asioita. Ja sitä on äärimmäisen mielenkiintoista tutkia. Joo. Nyt enää viimeinen kommentti. Joo, mä haluan vaan kompata Hannaa tuossa, että tällaiset iChampionin kaltaiset hankkeet on kyllä erinomaisia niin kuin ristiinpölytyspaikkoja tutkimukselle ja sit yrityksille ja muillekin organisaatioille. Että tuolla kun kuuntelee Työpaketti Vitosen juttuja, missä Jussi höpöttää näitä juttuja, niin mulla on tunnin jälkeen siellä 10 uutta Wikipedia-sivustoa ja mä oon ymmärtänyt aika paljon ja oppinut aika paljon uusia asioita. Tämä on kyllä uskomattoman hieno hanke. Kyllä. Kiitos kaikille panelisteille vastauksista ja tähän on hyvä lopettaa meidän ensimmäinen iChampionin paneelikeskustelu. Näitä varmasti tulee eteenpäin mennessä lisää erilaisista aihealueista. Eli jatketaan työtä ja kiitos paljon. Kiitos. Kiitoksia.